Kiitos haasteesta, Marjut. Kello on vähän yli 10 ja meillä on täällä Ponin kanssa aamutreenit kesken. Tänään meillä on ohjelmassa jumppapalloilua. Poni on aloittanutkin tuolla jo treenit. Hänellä on alkulämmittelyt tehtynä ja nyt hän jatkaa vähän haastavammilla liikkeillä. Jaha, poniosuus päättyikin jo. Vähän spesiaaliliikkeellä. Nyt kun tuli toi rankka treeni tehtyä, niin sitten sihautamme täältä rankan treenin päätteeksi sihijuoman. Haastan tehtävään Hilla ja Roosa Salopään sekä Pauliina Vineen. Teillä on 24 tuntia aikaa suorittaa tehtävä. Tai ootte mut pari kokispulloa velkaa. Kiitos!